Moi, mä oon Ella-Naara Karstulassa. Me ollaan isossa miehessä. Tää on Karstulassa leirintäalue, mikä toimii kesäisin. Mä oon ihan pienestä asti viettänyt täällä tosi paljon aikaa. Silloin kun mä oon ihan pieni vauva, niin tää on mun pappala ja mummula. Mä oon tällä hetkellä kotiäitinä lasten kanssa kotona ja mun mies on yrittäjä, tekee keittiökalusteita ja remonttihommia. Vapaa-ajalla mä touhuun lasten kanssa ja oon innostunut tällä hetkellä kutomisesta. Oma mökki olisi ihana Karstulavesien rannalta. Karstulassa mun mielestä on parasta se, että täällä on kauniit maisemat, tää on ihana paikka asua. Ihmiset tuntee toisensa ja koti on siellä, missä on läheiset kaverit ja ystävät ja perhe. Moi! Mä oon Jenni ja mä oon Karstulasta ja me ollaan täällä kalalossilla. Tää on mun lempipaikka sen takia, koska tää on ihan mahtava paikka varsinkin kesäsi ja auringonlaskuaikaan, kun se aurinko paistaa tuolta sillan suunnalta. Karstulassa on hyvä, että tää on semmonen pieni ja rento ja hyvin maanläheinen paikka. Että ei oo ikinä ahistavaa, että joku niinku, ei oo semmosia häiriötekijöitä, että saa olla ihan rauhassa. Ja varsinkin metsässä saa kiertää ihan niin kuin omissa oloissa, joka on ihan parasta. Olen tällä hetkellä lukion 3. luokalla abi, että mä keskityn lähinnä kirjoituksiin, mutta sitten mä myös paljon olen kotona, piirtelen kaikkea tämmöistä, jätän kaveritten kanssa aikaa. Tykkään tosi paljon maalata kaikkea luontokuvia ja tehdä muotokuvia. Tulevaisuudessa mä toivon, että mä pääsisin opiskelemaan semmoiseen yliopistoon, mihin mä haluun. Ja sitten ihan vaan, että menis muuten hyvin elämässä. Muhosen Miro, Karstulasta 17, kohta 18. Me ollaan Kangasaholla Karstulassa, meidän kotitilalla. Ja tää on semmonen oma paikka, missä on oma rauha ja sen takia tää on niinku lempipaikka ehdottomasti täällä. Karstulassa tosiaan parasta on ehdottomasti se niinku kaikki tuntee toisensa ja on semmoinen niinku turvallinen olla. Kun tunnet toisen ja toinen tuntee sut, niin ei ole niinku, ei ole huoli. Tällä hetkellä opiskelen tuolla Alajärvellä kauppiksessa. Varmaan tulevaisuudelta eniten niinku haluan justiin sitä, että pääsis jatkaa tätä perhetilaa tässä. No tässä tilalla meillä tosiaan kasvatetaan ylämaankarjaa, Highlandeja. Niitä löytyy semmoinen reipas 100 kappaletta tällä hetkellä. Ja maanviljelyä meillä on tosiaan tässä sitten niin kuin sivutoimena lisänä. Eli ylämaan nauan lihaa myydään. Meillä on, löytyy pihamyymälä ja samoin äitin perustamassa kahvilassa lähikontissa on myös myynnissä meidän lihaa. Ja tätä kautta saadaan sitten tuotettua niin kuin luomulihaa ja tuettua tätä luomutuotantoa Suomessa ja kotimaista tuotantoa. Karstulassa on ylipäätään asiat aika kunnossa. Että tokihan se olisi aina hyvä, että vielä enemmän nuorista tulisi siihen mukaan, mutta niin kuin lähtökohtaisesti nuorille on annettu paljon mahdollisuuksia. Että se on hieno asia. Mä oon Variksen Vili ja me ollaan nyt tässä Karstulassa, taikka oikeastaan Kimingillä meidän kotipaikalla. Me ollaan täällä sen takia, koska mä oon itse yrittäjä ja tää paikka on sillä lailla itselle tärkeää, että täällä oikeastaan korjataan yrityksen kalustoa ja pystytään säilyttämään se kalusto täällä säältä suojassa. Ja tästä on lyhyet etäisyydet niin Kyyjärvelle kuin Karstulaan. Ja meidän yritys tuottaa viheralueen rakentamista ja viheralueiden hoitopalveluita. Ja nyt tässä tulevana vuonna me laajennetaan täyteen kiinteistöhuoltoon ja lumeauruisiin ja oikeastaan kaikkeen, mitä sellainen kiinteistön hoidollinen työ voisi vaatia. Toivon, että pystyn yrittäjänä toimimaan ja laajentamaan yritystoimintaa ja pitämään asiakkaat tyytyväisinä ja
eteenpäin, eikä tulisi mitään loukkaantumisia, niin kuin tässä aikaisempina vuosina nyt jotakin pientä on ollut. Että tulevaisuuden ajatelmat sillä lailla, että kaikki menisi niin kuin suunnitelmien mukaisesti ja ei tulisi mitään isoja miinuksia sinne matkan varrelle.